Ja sitten vieressäni on yksi Lammin voiton takuumiehistä, Kaapo Kettunen. Kaapo, miten kuvailet päivän peliä? No aika tahmeetahan se taas oli, että lukemat kertoo, että ei oltu kovin tehokkaat. Tasasta vääntö oli. Toisessa erässä katselin, että sulle ehkä yksi torjunta tuli ja sitten kolmanteen erään loppuun kaveri sai YV:n. Ja mä mietin, että paleletkohan se siellä maalissa, kun ei ole hirveästi töitä tullut. Mutta mikä oli fiilis siellä ollessa? Onhan se aina vaikeata, kun ei tule vetoja, mutta ei sinä paleltu, mutta se vaikeataan, kun ei tule tasaisesti vetoja. No on erittäin hyviä koppeja siihen loppuun ja pidettiin homma kasassa. Huomenna Vaasa vastassa, millä mielillä siihen peli? Ei mitään, hyvät venyt vaan tähän ja huomenna uuteen peliin. Näillä mennään, Lykky. Kiitos.